Eli letkun kanssa ihan ensimmäisesti, jos lähdetään, niin ensimmäisen kannattaa sitten noin klemmarit laittaa kiinni tai pujottaa tuonne letkuun ennen kuin lähtee kiinnittää säätimeen tai laitteeseen. Koska siinä vaiheessa, kun sä oot kiinnittänyt sinne letkukaraan tänne säätimen puolelle ja laitteeseen, jos klemmarit ei ole täällä letkussa kiinni, niin sun pitää irrottaa ne. Ja letku, jotta se saadaan tänne letkukaraan, niin sinne voi laittaa sinne letkun väliin sekä tuohon letkukaraan, mikä tuossa säätimessä on, ihan saippua vettä. Me käytetään täällä tuommoista vuototesteriä, mutta on ihan saippua vettä, eli kotioloissa se käy ihan fairilla ja vedellä. Ja sen jälkeen, kun se on saatu tuonne letkukaraan kiinni, letkun kiristin voidaan lähteä kiristämään sitä letkun kiristintä. Nestekaasuletkussa niin maksimipituus, minkä saa laittaa laitteen ja pullon välille, on se 1,2 metriä. Kun ollaan saatu kiinni se sinne säätimeen se letku, niin muistetaan laittaa se viimeinen letkun kiristin sinne, pujottaa tänne letkuun, jotta sitä päästään sitten kiinnittää tänne laitteen puolelle. Eli sinnekin voidaan laittaa sitä saippuavettä kiinni ja pyörivin liikkein lähteä työntää sitä. Eli tässä vaiheessa, kun se on saatu kiinni tuonne letkukaraan asti, eli että se on ihan tuolla lopussa asti, niin kiristetään sitten vielä tuo letkun kiristin kiinni siihen. Tässä sama homma, että se saa vähän puristua sinne letkuun kiinni, mutta ei kuitenkaan siten, että se letku menee rikki. Ja tämän jälkeen, kun se on kiristetty kunnolla kiinni sinne, niin voidaan tehdä vuototesti. Eli aloitetaan sillä, että laitetaan se säädin sinne pulloon. Katsotaan taas, että se säätimen mekanismi on kiinni asennossa, nostetaan kaulaa, laitetaan venttiilin päälle ja painetaan peukaloilla alas. Ja tässä voidaan testata taas se, että pullo nousee mukana, jonka jälkeen sitten kaasut voidaan laittaa täältä päälle. Vuototesterillä tai sitten kotona tekee fairista ja vedestä niin semmoisen saippua liuoksen. Ja liuostahan laitetaan kaikkiin näihin liitoskohtiin. Eli suihkutetaan ihan kunnolla tai laitetaan sitä saippuavettä kunnolla sinne. Jos alkaa tulla kuplaa kuplan päälle, niin siinä vaiheessa pitää ehdottomasti kiristää niitä liitoksia, laittaa niitä syvemmälle. Mutta kuten tässäkin näkyy, niin se vaan valuu se vesi pois sieltä. Vuototestihän tehdään myös tänne keittimen puolelle. Ja vuototestissä taas sama homma, että sitä saippua liuosta tai sitä vuototesteriä tänne liittimen päälle. Ja nyt alkaa tulla kuplaa kuplan päälle, eli nyt kävi sillä tavalla, että on kiristetty liian huonosti sitä. Sitten kiristetään vielä tältä puolelta ja huomioidaan se sitten, että kaasu on kiinni koko ajan silloin, kun lähdetään uudestaan kiristelemään näitä. Jonka jälkeen, kun se on kiristetty kunnolla, niin kaasu voidaan avata täältä pullosta. Ja sen jälkeen tehdään uusi vuototesti, eli otetaan sitä vuototesteriä tai sitten sitä fairivettä liuosta, mikä on tehty kotona, ja testataan uudelleen. Ja kuplia ei tule, joten laite on käyttökunnossa ja turvallinen.